Allah. Vasemmalla hanka oikealla sylppistä.
9.9, sitä kannattaa tarkkailla, miten menee tänään. Ja nää autot ovat valmiita, palot syttyy.
sekuntia. No niin, vuoro. Näin miten käy. Tänään valot syttyy ja näin lähetetään isännän liikenteeseen. Reaktio vasemmalle radalle 0.9, oikealle radalle 0.6. Huomattavasti paremman otti oikean radan Larri Timo 3. Tässä voi siis vasemmalle radalle odottaa reilusti alle 10 aikaa, kun selviää ihan vuonna pikkaa, ja näin lähtee autot yhteyteen. 7 ja Karsinille 0.4 oikealle radalle. Ja saa nähdä, mitä tulee loppuajaksi. Siirosen Mikolle, Dotke Tartilla, sinne näin on saavutettu. Reaktiolla, erittäin hyvä reaktioaika Pikku Perkille. Ja loppuajaksi sana 10.25. Ei auta, kun Mantan ikkunassa katsella, että rinnassa eskortti häipyy. Mantalle uusi. Loppuaika vasemmalle radalle alle 10, 9.7. Nähdä mitenkään tänään joko saadaan 10:llä aloittaa tämän päivän aika. Vai millä 10:llä? Loppuaikaan tulee Pienikko Pasille, vasen rata 11 piste. Seuraavaksi vasemmalle radalle Valle Mika, Sevyn Malibu. Ja oikealle radalle Vuorinen Sauli, Sevyn Nova. Malibulla vetästy 10.9 aikaa vasenta rataa ja oikealle radalla 10.1, joko tänään mentäs alle 10 näillä peleillä. Aika ei ole kestämättä tänään lauantai-iltapäivällä vartin sivu 3. Ja oikea puoli 0.7. Ja mitä loppuaikaan tulee? Oikea rata ajettu paras aikana 11.352. Oikealla radalla, vasemmalla radalla 12.7. Ja loppu ajaksi Orhanen Antti Sevinoma kuskille saadaan. Kaksi tunnin heitolla on nämä herrat vetänyt itselle parhaita aikoja. Vasen rata 11.7 ja toisella puolella oikealla 12.7. Kekarinen Pasi Pontek Vajapöön 11.2.
Thank you.
Ja nyt sitten... Thank you.
243,7. Se oli siis Littman Jani, Fortensa. Sen jälkeen Stetsa. Nyt sitten Sevi Novallaan isossa lohkossa soolosuoritteen. Thank you.
Tuokkaa se auto pois sieltä, se on ihan selkeästi siellä kaikkien tiellä. Kyllä nyt näyttää siltä, että Junnilan Pauli Sevi Malipu laski alle. Yeah.
2 sekunnin eroa. Joten Karrakakki on varmasti on tässä niin näytelmässä suurena osana. Selvitetään finaalin paikka näistä 2. Kumpi menee finaaliin? Jamelin autolla lähtee sooloon ja menee näin automaattisesti finaaliin. Anttila on aikaisemmin.
Striimiluokka. Startjuhlat kaukalla puolella on liki 20 parempi aika aikaisemmissa kirjoitussa, mutta miten nyt käyneen? Ja nyt rakkataan sitten Streetmanin kolmatta vaihtoa. Eskortin aikaisempi parempi aika on 1,7 sekuntia nopeampi kuin tuolla vasemmalla ajalla BMW:llä. Lindvallille tässä povataan voittoa, mutta ei nuolaista ennen kuin tipsahtaa. Yeah.
Lopulopetta oli 203 kilometriä tunnissa. Ryhmää. Siellä kolmosen potin vie Anttila Jari, Jari Anttila. No niin, perimänä sen tuleva heti paikan päällä. Toisen sijaan tempas Kuki Pauli, Pauli Kuki.
Ja ykköspotin tempas B-ryhmässä Lindvall Jani. Jani Lindvallille aplodita myöskin. Sitten mennään C-sarjaan pikkulohkoon ja kolmantena siellä tuli Viklund Joakim. Toisen sijaan tässä sarjassa vei Wigbert Kennet. Ja sitten herra number one C-sarjassa Nyberg Seppo. Näin on kannatusjoukkoa mukana ja näin se pitää ollakin näihin rientoihin kun lähdetään. Sitten päästään seuraavaksi menemään iso lohko eli D-sarjaa sieltä kolmanneksi. Tuli Kirsilä Tero, Tero Kirsilä. Kolmos paikka, kolmos pytti on sinun ole oikein hyvä. Toiseksi tuli herra nimeltä Vuorinen Sauli. Näin, nyt rupeaa olemaan tossuskin vipinää. Ykköseksi tuli isossa lohkossa Sironen Mikko. Orraa kuvat aplodit ansainnut. Sitten menemme moottoripyöriin ja siellä kolmanneksi Kynkäänniemi Marko. Sitten kaasutteli toiseksi itsensä Rantala Kimmo. Ykköspytti näyttää tässä sarjassa tämmöiselle henkilölle kuin Lieskoski Timo. Timo Lieskoski. Sitten löytyy ET Bracket-sarja. Sieltä kolmos otti jaetaan tämmöiselle herralle kuin Antti Orhanen. Toinen sija ruuvattiin semmoiselle herralle kuin Kekarainen Pasi. Pasi Kekarainen. Ykköspotti suuri ja mahtavi pötty menee tämmöiselle herralle kuin Anttila Tommi. Sitten vielä yksi sarja on jakamatta ja se on Streetman. Siellä kolmanneksi itseensä kaasutteli herra nimeltä Hietala Janne. Toisen sijaan pytty jaetaan Jarmo Tallavaara. Tämmöiselle mieshenkilölle. Ykköspötty lähtee semmoselle henkilölle kuin Sven Lindberg. Streetmanin sarja ja viimeinen, mikä tässä myöskin jaettiin. Oikein paljon onnea kaikille pötyn saaneille. Mitä se Jesse teet? Ja rakka pitää nyt.
siellä makkarassa. Siellä makkarassa.